Julius Suntila tänään katkeratappia kotikaukalossa nyt sarjaa 3-2. Mitä sä oot heti ottelun jälkeen? Ei, harmittaa tietenkin, että ei pystytty voittamaan. Että pari erää ei oltu ehkä ihan niin hyviä kuin olisi pitänyt olla. Ja kaveri sai siihen tehtyä 2 aika halpaa maalia ja sitten oltikin takaaja enää. Kolmannessa saatiin ihan hyvää takaa jo aikaan, mutta aina kun päästiin maalin päähän, niin se tuli aina vähän helppo maali selkeä ommi. Koska käytit sanaa halpa maali, niin tänään ottelu kaikki maalit tuli aika semmosia yllätyksellisiä jollain tavalla. No joo, olikaan ne jonkun verran. Että oli vähän jos minkä näköistä maalia tuli kyllä tänään, että ei saisi tollasia päästä. Tänään kuitenkin lähditte hyvällä jalalla ottelua, että mitä sanot siihen? Mitä? Hyvällä liikkeellä lähditte ottelua. No joo, että olisikas siinä ollut, ei me tämän aika itse ihan tyytyväinen kahteen ekaan erään, että olikas siinä ihan hyvä liike, mutta olisi vaan vähän rohkeammin pystyä pelaamaan. Mitä mieltä olet omaan pelaamiseen? Joka tahti on niin omalle pisteelle mitään väliä, mutta kuitenkin tänään peli kulki sulle tullut hyvin. Raikas jalka oli. No joo, että niin kuin sanoit, että ei se, en tiedä oliko, ei ollut riittävän hyvä, kun ei voitettu, että ei sitä silloin mietitä omia suorituksia, jos joukko on hävin. Nimenomaan Hakametsä on kuitenkin taas seuraava paikka pistää sarja poikki. Millä mihin lähtenyt sen perjantaille sitten valmistelee ohjelmaa? Ei, hyvillä fiiliksillä. Että ollaan sieltä pari pystytty tiukkaa peliä voittamaan ja varmasti pystytään siellä niin kuin perjantainakin, jos pelataan hyvää peliä siellä. Että kyllä mulla on luottamme kovana joukkueessa. Mihin tavallaan sun mielestä peli sitten kaatui tänään loppujen lopuksi? Että Tappara oli piirun verran parempi? Niin, Tappara oli vähän parempi ja me sai tehtyä tietenkin yhden maalinkin enemmän ja me ei oltu ihan hereillä niissä niiden maaleissa. Siinä se oli. Selvä, mutta perjantaina homma jatkuu ja tsemppiä sinne. Yes, kiitos paljon.